Baltimoren kaupunkiin sijoittuva elokuva alkaa 17-vuotiaasta nuorukaisesta nimeltä Straw, jonka suurin intohimo elämässä ovat moottoripyörät. Olipa hän surullinen tai onnellinen, Straw haluaa aina lähteä ajelulle moottoripyörällään. Hänen onnen paikkansa on pyörien päällä. Nuorukainen jakaa tämän intohimon Midnight Clique-ryhmän kanssa, joka on Baltimoren katuja hallitseva nykyaikaisten moottoripyöräilijöiden yhteisö. Ajan myötä Straw tartuttaa tämän innostuksen Mouse-nimiseen pikkuveljensä, joka haluaa jo kovasti ajaa moottoripyörää, vaikka ei yletykään edes polkimiin. Pieni poika huudahtaa haluavansa isona samanlaiseksi kuin veljensä, johon tämä vastaa, että hänestä tulee paljon parempi. Kaikki näkemämme videot olivat muistoja ihmisestä, jota ei enää ole. Straw kuoli 5 vuotta sitten onnettomuudessa. Nyt 14-vuotias Mouse katsoo Strawn videoita bussissa ja keskittyy niihin niin paljon, että joutuu juoksemaan kohti määränpäätään. Seuraten veljensä jalanjälkiä päähenkilö ostaa säästöillään mönkijän. Kun Mia kysyy, miten hän aikoo viedä sen pois, hän vastaa rauhallisesti ajavansa sillä kotiin. Poliisit eivät tule koskaan saamaan häntä kiinni. Puhuminen koituu usein kohtaloksi. Onneksi hänellä on Rivers, poliisietsivä, joka on tuntenut hänet pienestä pitäen ja joka pelastaa hänet aina näistä pulmista. Eikä hän tietysti siitä nauti. Siksi Rivers tarjoutuu hänen mentorikseen siltä varalta, että hän tarvitsee apua, vaikka Miles ei halua korviketta veljelleen. Kotona äiti Terry ottaa nuorukaisen vastaan vastahakoisesti, sillä hänen takiaan äiti myöhästyy töistä. Heti sisään tultuaan Miles lähtee katsomaan kadulla tapahtuvaa moottoripyöräkilpailua. Hänen äitinsä palauttaa hänet todellisuuteen vaatimalla, että hän lakkaa haaveilemasta moottoripyöristä ja keskittyy pikkusiskoonsa. Hetken kuluttua päähenkilön luokse tulevat hänen parhaat ystävänsä, Lamont ja Sweet, jonka oikea nimi on Swertagaud, mutta sitä on mahdoton lausua, joten kutsumme häntä San Andreasin hahmon mukaan. Ystävät kutsuvat hänet tapaamaan uutta naapuriaan, joten Miles valmistautuu lähtöön. Se tarkoittaa, että hän jättää siskonsa Shane yksin, eikä tyttö ole tyhmä. Hänen hiljaisuudellaan on hintansa. Lopulta ystävykset tapaavat Nickin hiljattain muuttaneen valokuvauksesta pitävän tytön. Koska pojat suostuvat valokuvaan, Mouse sanoo tytön olevan velkaa heille vastapalveluksen tulemalla mukaan Rodeoon, katua jo tapahtumaan, jossa paikalliset esittelevät taitojaan 2 pyörällä. Hänen kesken Sweet syyttää Mousea valehtelijaksi, sillä hän puhuu Rodeosta kuin olisi ollut siellä, vaikka todellisuudessa heitä ei ole koskaan päästetty sisään. No, tänä vuonna hänen äitinsä työskentelee öisin, joten mikään ei sido häntä. Toistaiseksi Mouse vaikuttaa varsinaiselta kullanmurulta, vaikkakin hieman kirotulta, mutta hän on vastuuntuntoinen silloin kun pitää. Hän työskentelee paikallisella eläinlääkäriasemalla, ja kun hän ei avusta eläinlääkäriä, hän toimii itse eläinlääkärinä omassa kodissaan auttaen kissansa synnytyksessä. Vapaa-aikansa hän käyttää edesmenneen veljensä videoiden katseluun toivoen, että saisi tämän takaisin edes minuutiksi. Rodeopäivän koittaessa Terry antaa Shale-ohjeet soittaa hänelle, jos Mouse lähtee ulos tänä iltana, eli lisää rahaa tytölle. Vaatimattomalla mönkijällään päähenkilö ilmestyy Rodeon esitapahtumaan, jossa on jo paljon ihmisiä tekemässä temppuja. Jotkut moottoripyörillä, toiset polkupyörillä, yhdellä pyörällä. Kohdatessaan ystävänsä nämä haastavat hänet kokeilemaan taitojaan Rodeossa nähdäkseen, onko hän niin rohkea kuin väittää. Eivät tarkoittaneet sitä vakavissaan, mutta Mouse syöksyy silti kadulle mönkijällään, valmiina yllättämään kaikki. Pahempaakin. Lisäksi Nicky ottaa hänestä valokuvan. Ainoa asia, joka saa Mousen kääntämään katsensa pois tytöstä, on Midnight Clique, legendaarinen moottoripyöräjengi, johon hänen veljensä kuului. Tämä rodeo on erityinen klubille, sillä yksi sen parhaista jäsenistä, Blacks, on juuri päässyt vankilasta. Blacks ei voi olla katsomatta Mousea, sillä tämä muistuttaa häntä kovasti Strawn hahmosta. Tapahtuma keskeytyy etsivä Riversin ja poliisin saapuessa, joten paikalla olevien on pakko lähteä karkuun. Se pätee kuolevaisille, sillä Midnight Clique provosoi poliisia ja pakottaa heidät takaa ajoon. Rivers on ainoa, joka pysyy heidän perässään, vaikka hän saakin määräyksen pysähtyä. Palattuaan Mousen luokse, tämä kertoo ystävilleen aikovansa liittyä Midnight Cliqueen, eikä hän välitä nuoresta iästään, sillä Straw oli tuskin vanhempi liittyessään. Hänen ystävillään on epäilyksiä kaikesta muusta, vaikka Mouse haluaa tehdä tästä kesästä ikimuistoisen eikä aio tehdä sitä yksin. Valitettavasti hänen ensimmäinen yrityksensä liittyä Midnight Cliqueen on täydellinen fiasko, sillä Mousen rämisevä mönkijä on vielä huonompi kuin hänen kavereidensa polkupyörät. Kamppaillessaan mönkijänsä käynnistämisen kanssa päähenkilön luo tulee itse Blacks, joka on työskennellyt läheisellä korjaamolla vankilasta pääsystään lähtien. Koska mönkijä heitti henkensä, Blacks näyttää hänelle korjaamonsa moottoripyörät ja nuorukainen tietää jokaisen nimen. Koska hän on niin sivistynyt, Blacks päättelee hänen tietävän, ettei moottoripyörää tarvitse ostaa, kun sen voi rakentaa itse.
Seuraavina päivinä Mouse, Lamont ja Sweet alkavat koota moottoripyöriään Blacksin ohjeiden mukaan, vaikka totta puhuen päähenkilö on ainoa, joka tekee läksynsä. Muissa asioissa nuorukainen poikkeaa Nickin luona näyttääkseen tälle kissansa. Tyttö kysyy hänen oikeaa nimeään, hän esittäytyy Milesiksi, vaikka hänet on tunnettu Mouse-nimellä siitä asti, kun hän piilotti pienen hiirulaisen äitinsä raivolta. Näyttää siltä, että tuo tarina ansaitsisi suudelman, mutta Nickin isoäiti pilaa hetken. Korjaamolla Mouse haaveilee uudella moottoripyörällään leveilystä kaduilla. Blacks pysäyttää hänet siinä kohtaa selittäen, ettei moottoripyöräilyssä ole kyse pröystäilystä, vaan vapaudesta. Silloin mies saa vierailun jengiläiseltä ystävältään, joka toteaa, että todellinen raha on tuolla ulkona. Blacks hylkää tarjouksen tehden selväksi, että hän elää nykyään rehellistä elämää. Toisena päivänä Mouse antaa Blacksille purkin lääkkeitä tämän Sophie-koiralle, jonka ikä alkaa jo painaa. Black sitoutuu tällöin huolehtimaan ainoasta olennosta, joka ei ole hylännyt häntä. Hyvinä aikoina kaikki haluavat olla ystäviäsi, mutta vaikeina aikoina kaikki katoavat. Ystävänsä on valittava huolella ja kumpa Straw olisi oppinut tuon läksyn ajoissa. Pian tämän jälkeen etsivä Rivers etsii Mousen käsinsä ja moittii tätä äidilleen valehtelemisesta, sillä tämä luulee pojan olevan töissä eläinlääkärillä, kun taas siellä luullaan hänen olevan kotona sairauslomalla. Rivers vaatii häntä palaamaan töihin, sillä joutilaisuus on suora tie rikollisuuteen. Mouse pitää korjaamotyönsä salassa ja puheen ollessa siitä Black antaa hänelle ensimmäisen tehtävän. Toimittaa vasta kunnostettu moottoripyörä asiakkaalle kaupungin toiselle puolelle. Kaukana siitä päähenkilö käyttää tilaisuuden hyväkseen leveilläkseen laiskoille ystävilleen ja kutsuakseen Nickin ajelulle. Mouse antaa tytölle Strong kypärän ja tunnustaa sen olevan yksi harvoista veljensä tavaroista, jotka äiti antoi hänen pitää. Jokainen muisto hänestä on kotona liian tuskallinen. Pidistääkseen häntä Nicky opettaa häntä käyttämään kameraa ja lupaa, että vie hänet jonain päivänä katsomaan merta. Se ei tapahdu pian, koska tyttö muuttaa pois kuukauden kuluttua, mutta he voivat käyttää nämä päivät muihin asioihin. Kärsivällisyyttä, rakas ystävä, kärsivällisyyttä. Samaan aikaan nuorukaisen luokse tulee Derek, paikallinen, joka haluaa kokeilla hänen moottoripyöränsä. Vaikka pyörä on lainassa, Mouse antaa hänen kokeilla sitä, koska tämä oli veljensä ystävä. Se on enemmän kuin pelkkä koeajo. Kun hän kertoo vakavasta virheestään ystävilleen, nämä varoittavat häntä, että Derek varastaa ja purkaa moottoripyöriä osiin, joten parempi alkaa jättää jäähyväisiä lainatulle pyörälle. Koska Mouse ei halua sanoa Blacksille mitään, Lamont ja Sweet vievät hänet Derekin tallille, jotta hän voi hakea takaisin sen, mikä on hänen. Onneksi Midnight Click ilmestyy paikalle juuri silloin. Blacks varoittaa Derekia, että jos hän koskee vielä hänen omaisuutensa, hän maksaa siitä hengellään. Tämän sanottuaan Blacks kääntyy pois, vaikka hänen toverinsa halusivat hänen kurittavan Derekia nyrkein. No niin, vapaaehtoinen. Kun nuorukainen purkaa tunteitaan, moottoripyöräilijät vain tarkkailevat tilannetta, kunnes katsovat sen riittävän. Palattuaan korjaamolle Mouse saa nuhteita siitä, että oli vähällä menettää moottoripyörän. Rangaistuksena Blacks käskee häntä työskentelemään kovemmin, ja jos hän tekee sen hyvin, hän saattaa harkita oman pyörän rakentamisen jatkamista. Kotona asiat eivät ole sen paremmin, sillä hänen äitinsä kamppailee laskujen kanssa. Lisäksi äiti on juuri saanut selville, että poika on lintsannut töistä. Don't give up on your dreams, Mouse, because they don't get no easy to hold on to. Kotitilanteen vuoksi Mouse pyytää Blacksia ottamaan hänet palkkalistoilleen huomauttaen jättäneensä oikeat työnsä auttaakseen tätä korjaamolla. Valitettavasti hänellä ei ole varaa palkata ketään tässä vaiheessa. Turhautuneena päähenkilö kääntyy Midnight Clicken puoleen, joka on ottanut Lamontin ja Sweetin suojinsa Derekin tapauksen jälkeen. Kaduilla Rivers saa päähenkilön kiinni ja alkaa kuulustella tätä kuten ennenkin. Kyllästyneenä tähän nuorukainen tekee selväksi, ettei hän tarvitse isähahmoa, varsinkaan poliisia. Yön laskeutuessa Mouse ja hänen ystävänsä alkavat työskennellä Midnight Clickilla jaellaan huumeita ympäri kaupunkia. He tietävät toimintansa olevan väärin, mutta palkka on niin avokätinen, että heidän moraalinsa lakkaa olemasta. Nyt kun hän on rikas ja kuuluisa, Mousella ei ole aikaa Nickille. Juuri kun tyttö antaa hänelle ottamansa valokuvan, nuorukainen lähtee toisen tytön mukaan. Eräänä huonona päivänä Terry löytää poikansa rahakätkön, eikä tällä ole muuta vaihtoehtoa kuin kertoa totuus. Pettyneenä hänen äitinsä läimäyttää tätä ja heittää hänet ulos kotoa, sillä loppujen lopuksi hän on jo täysikasvuinen mies, joka osaa pitää huolta itsestään. Toisaalta etsivä Rivers käy Blacksin korjaamolle ja pyytää tätä hyvässä hengessä pysymään kaukana Mousesta, sillä hän oli alun perin syynä siihen, miksi Straw kuoli. Mouse ei tietenkään tiedä sitä. Palaten nuorukaiseen tämä muuttaa Sweetin luo ja valittaa ystäviensä kanssa, etteivät Midnight Click ota heitä vakavasti ennen omaa suurta tempausta.
Lamont osoittaa tällöin kauppaa, jossa he käyvät aina, ja sanoo, että he voisivat ryöstää sen helposti, koska omistajat ovat pariskunta iäkkäitä kiinalaisia. Kun he pyytävät asetta Midnight Click-ryhmältä, Blacks näkee tilanteen ja vaatii jengiläisiä jättämään Mousen tämän ulkopuolelle. Midnight Click kieltäytyy. Poika diilaa yhtä hyvin kuin Straw, joten Blacks kutsuu päähenkilön pajalle tilille. Poika huomaa narttunsa kuolevan. Eläinlääkärissä heille kerrotaan, että leikkaus on mahdollinen, mutta se olisi liian suurta kärsimystä niin vanhalle eläimelle. Allapäin Black suostuu siihen, että koira lopetetaan, sillä ehdolla, että juuri Mouse on se, joka sen tekee. Sofian kuoleman jälkeen Blacks tunnustaa nuorukaiselle, että kun hän sanoi Stron liikkuneen väärien ihmisten kanssa, hän tarkoitti itseään. Koska Strollta oli rahat lopussa, Blacks lähetti hänet tekemään huumetoimitusta, josta hän ei koskaan palannut. Vaikka Blacks ei halua tehdä samaa virhettä Mousen kohdalla, tämä ei halua edes kuunnella häntä närkästyksensä vuoksi. Ryöstön valmistelujen aikana päähenkilö muistuttaa ystäviään, että ase annettiin hänelle eikä hän aio painaa liipaisinta. Lamont ottaa kuitenkin aseen häneltä ja lähtee matkaan, pakottaen muut pojat seuraamaan perässään. Kaupassa asiat menevät nopeasti pieleen. Lamont ampuu vahingossa kattoon, mikä saa kiinalaisen rouvan puolustautumaan omalla aseellaan. Sweet maksaa seuraukset. Paon aikana Lamont hakeutuu Midnight Clickwen luokse, kun taas Mouse piiloutuu Blacksin korjaamolle. Kun hän pohtii ratkaisua, Blacks pyytää häntä olemaan tuhlaamatta toista tilaisuuttaan, mitä nuorukainen ei ymmärrä. Riversin saapuessa Mouse on pukeutunut korjaamon työasuun, joten Blacks huomauttaa, että poika oli koko ajan täällä. Sitten Blacks ilmoittautuu syylliseksi kaupan ryöstöön. Vaikka Rivers tietää sen olevan valhetta, hän pidättää Blacksin Mousen vuoksi. Tämä on hänen toinen tilaisuutensa. Kotona päähenkilö puhkeaa kyyneliin äitinsä syleilyssä, katuen kaikkea tekemäänsä. Vuotta myöhemmin näemme elämänsä muuttaneen Mousen työskentelemässä eläinsairaalassa. Matkalla kotiin hän löytää lompakostaan kuvan, jonka Nikki otti hänestä, joten hän lähettää tytölle viestin pyytääkseen anteeksi tapaa, jolla häntä kohteli. Tyttö hyväksyy anteeksi pyynnön ja näyttää olevansa rannalla, ja voisivat hyvinkin mennä sinne yhdessä ensi kesänä. Matkan varrella Mouse törmää Lamontiin, mutta ilman Sweetia se ei ole enää sama asia. Päähenkilö vain pyytää tätä pitämään huolta itsestään tuolla ulkona. Kotona Mouse yllättää äitinsä ostoksillaan ja samalla paljastuu, että hän on adoptoinut koiran antaen sillekin toisen mahdollisuuden. Koska pääsit näin pitkälle, mikset klikkaisi tätä toista videota? Vakuutan sinulle, että tulet rakastamaan sitä.